onkohan Paavo matkoilla? Vaalityötä tekemässä. Väylänen. Joo, Jahnukainen Joensuusta, iltaa. Iltaa. Pientä kommenttia haluaisin teiltä noihin muutamiin lausuntoihin, joita on tuolla sivulla, teidän nettisivulla. Tämä olisi radiotarkoitusta varten tämmöinen pieni kysely, vaan vähän hallituksen politiikasta, kun minä näin radiossa julkaistavaksi, niinkö? Joo, kyllä, tänään ja myöhemmin tässä tämä taltioituu nyt, ja Mihinkä radio? Yöradio-niminen nettiradio suhteellisen pienelle kuulijakunnalle. Jaha, no oikein lyhyesti, mulla on tässä vähän muuta puuhaa. Ja kun täällä teillä lukee etusivulla tässä, että hallitus on parantanut tuntuvasti perusturvaa ja toiminut muutoinkin oikeudenmukaisella tavalla, siis kuluneen vaalikauden aikana. Minä olen tästä asiasta eri mieltä, koska olen ollut toimeentulotuen varassa aika pitkään ja nytkin tällä hetkellä koulutuksen takia rahaa saan Kelasta. Ja käytännössä laskujen maksamisen jälkeistä jää noin 200 euroa käteen ja minun mielestäni, siis kuukaudessa, ja minun mielestä ei moneen vuoteen. Jos tämä onkin teidän haastattelu, niin turhaahan minä sitten vastaan. Ei, kun minähän kysyn teiltä, että mitä mieltä te nyt tästä olette, että te olette väittäneet tuolla sivullanne tällaista. No, minä nyt tähän kysymykseen vastaan, mutta en halua tähän sävyyn nyt enempää keskustella. Hallitus on korottanut esimerkiksi alimpia sairaus-, äitiys- ja vanhempainrahoja hyvin voimakkaasti. On säädetty takuueläke, jolla yli 100 000 pienituloisimman eläkeläisen tuloja on korotettu. On alennettu ruoan arvonlisäveroa, millä nimenomaan pienituloisten toimeentuloa on kohennettu. On kevennetty pienituloisten verotusta lisäämällä, korottamalla kuntaveron perusvähennystä ja tätä kautta myös kuntavero on tullut entistä progressiivisemmaksi. Tässä on muutama esimerkki siitä, että on tehty tuloeroja kaventavia päätöksiä. Tehän ette ole päättämässä ihan kun tehän olette ulkomaankauppa- ja kehitysministeri tällä hetkellä. Kyllä, mutta olen hallituksen jäsen ja kansanedustaja, olen ollut tekemässä näitä päätöksiä. Joo, mitä mieltä olette siitä opposition esittämästä 100 euron korotuksesta perusturvaan? Tai jos voidaan kertoa, olisi mukava tietää, mistä he aikovat ottaa siihen rahat, kun pitäisi miljardikaupalla budjettialijäämää supistaa. Mutta mä en haluaisi nyt jatkaa tätä, jos tämä joku pieni nettiradio ja toimittajalla on enemmän mielipiteitä kuin minulla, niin no siis keskustelun hengessähän tätä yritetään tässä tehdä. No näin minä ajattelen myöskin, mutta nyt vaalitaistelu on ohi ja nyt äänestetään. Ja no huomennahan on äänestyspäivä vasta. Näin on, että kiitos soitosta. Kuulemiin. No kuulemiin.